Terve. Eli se oli Vattulainen nimellä 3 henkilöä. Joo, tuohon matkustajalla olisi olla kaikkien tiedot ja... No niin, eli perus sysäyksen tälle alueelle ja tänne julmaan ei tullut tietä ja tämähän oli se kaikkein kolein nähtävyys silloin aikanaan. Seuraavana me opetellaan melomaan. Eli melan päästä pidetään täältä T-kahvasta poikittain ja sitten täältä varresta semmonen hieman hartioita leveä. No niin, harjoitellaan. Kaikki meloo. Ja seis! Ja seis! Hyvä! Ja kovaa melottaa! Vasen jarru! Kaikki meloo! No niin. Jee! Unohi ite. Ja siis. Siinäpä oli. Et voi sitten rentoutua ja jos haluaa ottaa kypärän pois ja hakea kivaa istuma-asentoa ja puolisen tuntia kestää meidän ajomatka. Ja siellä on vielä luonnon oma huvipuiston konekaruselli. Mitä säkin haluut? Jaa. Enpä ois uskonut, jos et tos sanoo. Nyt pitää lopettaa, muuten ei osaa kapteeni enää kotiin. No niin, kiitoksia osallistumisesta ja toivotan teille hyvää kesän jatkoa. Nyt kun mennään tonne rantaan, niin poistutaan veneestä ja minä otan perämoottorin pois tuolta veneestä ja sitten kannetaan yhdessä tuohon töyrään päälle muutama metri tätä venettä ja sitten kun mennään tuonne toimistolle, niin mennään takaovesta sisään ja pelastusliivit annetaan oppaalle, opas laittaa ne oikeille paikoilleen. Housut ja sadeasu niin laitetaan samaan hengariin siten, että housut roikkuu vyötäröstä.
Ja sitten kun katsotte hihasta, että minkä kokoinen sadeasu teillä on, niin sitten siihen koko numeron kohdalle sitten